Mä tulin esittelemään teille tällaista hanketta, pilottihanketta, joka me tehtiin tuossa kesällä Lahdessa. Ja siitä tulee kohta tuommoinen hieno PowerPointti, kunhan tämä meidän tietotekniikka tulee perästä. Eli meillä on tämmöinen yhdistys, voittoa tavoittelematon yhdistys, Kulttuurikuva ry. Me ollaan pienen porukan yhdistys ja tehdään hyvin paljon erilaista toimintaa. Ytimenä meillä on videotuotantoa ja valokuvausta, panoraamojen kuvaamista, Google Street Viewia, ilmakuvausta ja tällaista. Ja tämä projektikin kumpuaa juuri niistä asioista. Elikkä projektin idea tuli kaupunkilaisaloitteesta. Eräs lahtelainen nimeltä Hannele, se on perheen äiti, tuli meille kertomaan ideastaan, että hän harrastaa tämmöistä leikkipuistosurffausta, että olisi hienoa, että pystyisi jakaa, että kun hän on muutamille tuttavilleen kertonut, että tuolla on tommonen leikkipuisto, mistä löytyy tollasta ja tollasta välinettä, niin siitä on tullutkin sitten oman tuttavapiirin tällainen harrastustoiminta, että ne lähettelee toisellensa kuvia, että me löydettiin täältä päin Lahteen tommonen leikkipuistoväline, että meidän poika tykkäsi tästä, että tulkaa kokeilemaan, jos teidänkin poika tykkäisi. Niin Hannelle keksi sitten tämmöisen idean, että kuvattaisiin näitä. Se oli kuullut, että me tehdään tätä Google Street View-kuvaamista, niin se ehdotti meille, että käytäisiin kuvaamassa niitä ja laitettaisiin ne Googleen kartalle, että niitä voisi jokainen käydä kotona sitten tutkimassa ja näyttää sitten perheen pienimmille, että täältä löytyy tällaista leikkipuistoa ja mennäänkö tänne. Ja siitä alkaa semmoinen mielikuvamatka, että jes, nyt me mennään tonne ja siellä on taas uusia juttuja. Tällä tavoin tutustutaan siihen omaan asuinympäristöön, vähän kauempaa kuin siihen viereiseen leikkipuistoon. Me toteutettiin tästä hankkeesta pilotti, jonka tarkoitus oli nimenomaan vaan kokeilla sitä ideaa ja jalostaa sitä ideaa sellaiseksi toimintamalliksi, mitä me sitten voitaisiin ruveta toteuttaa vähän isommassakin mittakaavassa. Eli ensimmäisenä meillä oli tarkoitus vaan kuvata näitä leikkipuistoja. Me mentiin kaupungille juttelemaan asiasta ja sovittiin, että me kuvataan 20 leikkipuistoa eri puolilta Lahteen. Hyvin tasaisesti, että kaikilta asuinalueilta tulisi. No Lahes on enemmän asuinalueita kuin 20, mutta aika tasaisesti me saatiin ne sinne. Et ei valittu vaan kaikkia niitä edustavimpia, vaan et mentiin silleen, että se oli niinku idean mukaisesti mahdollisimman aktiivisesti saataisiin ihmiset liikkumaan. No sen jälkeen, kun me oltiin tätä kuvausasia päätetty, niin me ruvettiin miettimään tätä hanketta vähän syvemmin ja meille tuli tämmöinen ydinajatus. Eli tarkoitukseksi tuli aktivoida lapsiperheet liikkumaan yhdessä koko perheen voimin. Ja sitten kun me yhdessä sitä mietittiin Lahden kaupungin ja meidän yhdistyksen väen kanssa, ja Hannellekin oli vielä tässä vaiheessa tosi aktiivisesti mukana kehittämässä tätä hanketta, me ruvettiin miettimään, että mitä palasia me siihen oikeastaan tarvittaisiin, jotta me saataisiin se koko perhe liikkumaan. Kyllä helppohan se on saada niin kuin äiti lasten kanssa, jos se on kotona vaikka niiden kanssa, niin sillä omalla porukalla tai lapset vaikka keskenään. Mutta että koko perhe aktivoidaan liikkumaan. Miten se onnistus? No ytimenä oli edelleen siis se, että me kuvattiin Google Street Viewia, 20 leikkipuistoa. Seuraavana palasena meillä tuli aarteenetsintäseikkailut, eli geokätköily. Geokätköily ruvettiin rakentaa sillä tavalla, että me otettiin yhteyttä historioitsijoihin, lahtioppaisiin, yhdistyksiin, kaupungin museoon, kaikkiin toimijoihin, mitä vaan Lahden alueelta löytyi, mitkä jollain tavalla pystyisi tarjoamaan sellaista niin kuin mielenkiintoista, jollain tavalla innostavaa sisältöä lapsiperheiden seikkailuihin. Eli meillä ei ollut tarkoitus niin kuin perinteisessä geokätköilyssä, että me laitetaan ainakin hienoa paikkaa purkkiin ja kirjoittaa nimen sinne, vaan meidän geokätköt rakentui sillä lailla, että me rakennettiin tarinoita, joista ne ihmiset oppi tuntemaan sitä omaa ympäristöään, ja sillä tavalla ne sai sellaisen niin kuin tunteen, että se oma ympäristö tuli tutummaksi. Mitenköhän se nyt sanoisi? No, ehkä se tuosta ilmenee. Eli haluttiin tehdä sitä omaa ympäristöä tutummaksi ja esitellä sellaisia asioita, mitä ei normaalisti sieltä ympäristöstä niin kuin ihminen huomaa. Sä oot voinut kävellä jonkun patsaan ohitte 200 kertaa, mutta sä et tiedä, miksi se patsas on siinä. Me tuotiin tällaisia asioita esille. Sun piti käydä esimerkiksi viidere eli patsaalla, saada niistä vuosiluvut, josta rakentui se koordinaatti, jossa sitten lopulta ootti tommonen aarearkku. Niin kuin tässä on esimerkiksi yksi tämmöinen neljän kuvan sarja yhdestä tytöstä, joka äitinsä ja isänsä kanssa oli sitten tämmöisessä
ohjatussa aarteenetsintähommassa, missä me siis tutustettiin tähän, että miten tämä geokätkeily toimii, koska todettiin, että siitä tuli niin paljon kysymyksiä, että hei, mikä ohjelma se on ja miten. Pelkät linkit ja videot ei riittänyt. Me tehtiin ihan tilanteita, missä ihmiset pääsivät kokeilemaan sitä sitten niin kuin opastetusti. Ja se ilo, mikä tuossakin vasemmassa alakulmassa tuon tytön suusta löytyy, niin se oli kyllä ihan palkitsevaa. Meillä oli jokaisessa näissä geokätköissä oli aina tuommoinen aarrearkku, missä oli ihan käytännössä siis timantteja. Muovisia timantteja ja niistä sitten ne palautteet olivat sellaisia, että me ruvettiin harrastamaan geokätköilyä tämän jälkeen. Et lapset ja vanhemmat yhdessä. Ja minkä takia geokätkö oli yksi olennainen osa sitä, että koko perhe lähti yhdessä, oli se, että se pulmallisuus, mikä me luotiin sinne niissä kokonaisuuksissa. Et ei ollut vaan, että ohjelmasta valitsit yhden, että me mennään tonne ja se navigoi sut sinne perille, niin kuin normaali geokätkö on. Vaan meillä oli pulmia, mihin tarvittiin äiti, isä ja lapset. Toisissa geokätköissä meidän piti mennä kirjastoon lukemaan satuja, etsiä sieltä saduista ne vastaukset, jotta me löydettiin se geokätkö. Eli se oli yksi tämmöinen elementti tähän koko perheen aktivointiin. Olennainen osa tietenkin nykyaikana on se, että me toteutettiin verkkopalvelu. Lahtipuistoilee.fi. Tällä palvelulla oli tarkoitus koota kaikki se tuotettu sisältö yhteen paikkaan helposti saavutettaville. Me luotiin totta kai somekanavat ja Facebookia, Twitteriä, Instagramia, mutta ytimenä oli kuitenkin tämä Lahtipuistoille. Noin muut on vaan sellaista, että tyrkitään vähän sitä infoa kaikkiin suuntiin, yritetään koota niitä tänne lahtipuistoille.fin alle. No ensimmäisen 2 kuukauden aikana siitä, kun me julkaistiin tämä verkkopalvelu, niin meillä oli 7000 uniikkiä kävijää siellä, ja 6 kuukauden päästä niitä oli jo 12 000. Me koettiin, että me ollaan onnistuttu saavuttamaan jo aika hyvä määrä lahtelaisia, kun siellä on kuitenkin vaan vähän reilu 100 000 ihmistä. Meidän piti markkinoida tätä projektia. Meillä ei ollut rahaa, me ei voitu laittaa lehteen mitään ilmoituksia. No okei, paikalliset lehdet teki meistä juttuja, mutta alkuideana oli, että me järjestetään 4 leikkipuistotapahtumaa. Tapahtumat on lapsiperheille helppo myydä, sinne tulee ihmisiä ja siellä voi kertoa ja opastaa näistä asioista. Me tehtiin 4 tällaisessa puistossa, mitkä me kuvattiin tänne Google Street Viewiin, me tehtiin niissä leikkipuistotapahtumat. Kaupungin kulttuuritoimen johtajaa lainaten, no teidän leikkipuistotapahtumathan on merkittävämpiä kuin kaikki muut meidän kaupungin lapsille järjestettävät tapahtumat. Että se meidän ohjelmasisältö sitten rakentui niin suureksi, koska mitä enemmän me saatiin julkisuutta tällä hankkeella, niin sitä enemmän tuli yhteistyökumppaneita. Meillä oli niin paljon erilaista ohjelmaa noissa, että esimerkiksi tämä alempi kuva on Ervien puistosta. Siellä oli lampi siinä puistossa, niin me istutettiin lohikaloja sinne. Niin sehän oli siis aivan valtava menestys, että sä pääsit ilmaiselle lohilammelle. Ja tämä on vain yksi esimerkki siitä, että meidän leikkipuistotapahtumat oli vähän poikkeavia normaalista lasten tapahtumista. Ainakin Lahden seudun tapahtumista. Eli hankkeen myötä me saatiin syntymään tämä uusi harrastus, mikä Hannelle kavereittosekkaan oli keksinyt, leikkipuistosurffaus. Hankkeen myötä me huomattiin, että leikkipuistojen käyttöaste kasvoi huomattavasti ja jo ennen kuin Pokemon-peli julkistettiin. Numeroita meidän hankkeesta, mitkä varmasti kiinnostaa. Tapahtumissa niitä ei siis markkinoitu missään muuta kuin somessa. Meillä oli tuommoinen 1000 tapahtumakävijää niissä 4 tapahtumassa. Aarteen etsinnässä löytyy vähän reilut 400 nimimerkkiä, ketkä on käyneet katsomassa ne aarteet. Leikkipuistojen panoraavan kuvia siellä Google Street Viewssä on katsonut. Nyt mitä toissapäivänä katsottiin toi määrä, niin se oli jo ylitse tuon, mutta tätä kun kirjoitettiin, niin se oli 200 000 karvan alle. Eli se tarkoittaa sitä, että jos meillä oli 20 leikkipuistosta, niin se on aika huomattava määrä puolelle vuodelle kuitenkin. Me siis aloitettiin 1,5 vuotta sitten tämä projekti. Ja meidän hankkeen kokonaisbudjetti, mitä meillä on mennyt tähän rahaa, niin on ollut 9800 euroa. Ja se onnistui sillä tavalla, että idea lähti asukkaalta, lahtelaiselta perheenäidiltä. Ja se koko aika pyrittiin pitämään siellä niin, että kaikki toimijat, jotka lähtee tähän mukaan, olisi paikallisia, jotka sitten myös jatkossakin tekisi sitä. Eli
leikkipuistotapahtumissa me näytettiin, kuinka helppoa se on järjestää paikallisiin puistoihin tapahtumia. Me kutsuttiin sinne yhdistyksiä, jotka sillä alueella toimii, esimerkiksi hyötykasviyhdistys kertomaan omasta toiminnastaan. Ja siinä yhteydessä he sai, että hei, emme tiedettykään, että näitä leikkipuistoja voi käyttää näin. Et jos me laitetaan tuonne tielle plakaattia, että täällä on tapahtuma, niin tulehan sinne väkeä. Me näytettiin mallia ja se homma lähti hyvin pyörimään. Tämä oli pilotti, millä me tehtiin toimiva toimintamalli. Nyt jatkossa Lahdessa tämä homma jatkuu ja meidän olisi tarkoitus olla yhteydessä eri kaupunkeihin, kertoa tästä ideasta ja löytää yhteistyötahoja ensin siis kaupungin toimesta, kunnan toimesta ja sitä kautta sitten kun saadaan sieltä se tuki, niin paikallisia toimijoita, yhdistyksiä, perheenäitejä ja muita, jotta saadaan tätä samanlaista projektia Lahtipuistoille ja Turkupuistoille ja Helsinkipuistoille ja kaikki kaupungit puistoilemaan.